What's up, y'all? Snoop Dogg Double G. I wanna welcome y'all to my house, the dog house. Slide in. Tällä videolla on klippejä kahdelta eri hallireissulta. Saatte tietää, mitä Nissanille kuuluu ja muuta eeppistä pärinää. Kaunis. No heitetään nyt tähän teille Jusun yleisöllekin pientä Nissani-päivitystä. Niin kantta myöten ja suuri osa apulaitteista purettu veks. Vähän vaiheessa. Kansipahvi oli tosiaan mennyt tosta kesken, että siitä voi nähdä, että se on vähän tonne yhteen kanavaan kanssa vuotanut. Ei nyt mitenkään hirveän pahasti, että se on hyvä tässä vaiheessa, jos vaihtaa ton. Mutta tosiaan kansi on joo poies. Ja täältä löytyy näitä osia, eli siinä on imusarja ja kaasari, siinä on kansi. Venttiilit mulla nyt menee tuolla jousineen. Sieltä löytyy nokkia ja muuta sälää jo. Nyt pitäisi tänään niinku hoitaa toi Venakopan kunnon pintaputsaus tosta ja sitten maalata se. Ja sit noita muita osia käyttää kans kunnon pesussa ja hiekkapuhallella ja maalata näitä. Niin tulee vähän kivemmän näköinen sit kun lyö kasaan takaisin. Ei enää pyöri. Tässä on varmaan joku vika. Tää ei varmaan kuuluisi olla täällä tälleen. Mä oon autoasentaja ammatiltani, mut kyllä mä leikkaan. Pitäis pistää se päälle ja tuottaa ajaa. Ja jos sä sammutat sen ja laitat uudestaan päälle. Mä en osaa. Mut siinä on tosiaan lukkoperä, niin sit kun pyörittää tätä rengasta, me nähdään, että sieltä pyörii vetari toisella puolella. Mut se on hämmentävää, kun ei rengas pyöri. Niinku tos jostain nyt niinku puuttuu pari Lego-palikkaa tuolta välistä. Kirpalaisen näkönen, mä sanoisin. Siellä on joku hintin näkönen poika ja ruma mersu. Se ei huomaa mua, mä oon gangsta. Tässä on 50-luvun helikopteri ja Toyota Hilux. Tämä on ahdastila tässä. Tuleeko puhdasta? Ehkä. Tosta kohtaa ainakin. Tämä on ahdas. Esipesu suoritettu, seuraavaksi lähdemme hinkkaamaan sitä lapaselua. Siellä oli monta veetiä Arsin Mersu-videossa kommentoimassa, että ei oo V6 biturbo, mut ku se on. Meidän olisi pitänyt näyttää siinä konepellin alle. Siitä oltais vältytty kaikilta niiltä kommenteilta. Siinä voitte nähdä, että täällä on 1 kpl turboahdin, siinä on pakopuoli ja siinä on imupuoli. Sit tossa on toi niinku, että ne menee imusarjat on tossa noin ja sit siellä on noin kaikki muut hommat. Ja tossa on tosiaan, se on siis V-kone, huomaatte kun siinä on niinku kaks noit niinku kansia ja tollain niinku, niin on niinku tossa noin. Et siitä on aika hyvin voitte huomata tämän. Ja tämä on V212, mutta osat on S212. Näin. Tää on nyt kaikille, jotka kommenteissa kyseenalaisti tätä. Hiluksista löysyy uusi ominaisuus. Tämmösiä pitäis olla enemmän taas, kyllä se on mun henkilökohtainen mielipide. Tässä lukee, kuka ajaa Toyotalla. Ennen kuin mennään seuraavan hallipäivän meihemeihin, niin tässä on muutama sana meidän sponsorilta. Tässä olisi tämmönen Autodoc-koodi. Tosiaan ei ole Autodocin sponsoroima, siellä vaan on tämmönen ihmeen koodi, referral paska. Että jos oot uusi asiakas, niin tässä lukee, lähetä ystävällesi 10 € alennuksen kuponki. Eli siitä saa varmaan 10 € alennusta. Mutta jos sä ostat sieltä jotain, niin meitsi saa sitten sinne Autodocin 10 €. Sitten ne rahat menee tohon Bemarin laittamiseen. Että tällä hetkellä me tarvittais parit ABS-sensorit, niin olisi tosi kova, jos päätät jotain Autodocista tilata. Mutta sanon ihan varoituksen sanana, sieltä kestää vittu ikuisuus, että ne osat tulee. Sitten se PostNord, millä ne postittaa, se on semipaska. Ja sitten kannattaa katsoa niin kuin vähän, että mihin juttuihin kannattaa tilata tarvikeosia ja mihin kannattaa ostaa niin kuin semmosia kunnon osia. Jos kuitenkin päätät tilata jotain Autodocista, niin voit käyttää tota. Kiitos. Tää on nyt hankalampaa kuin kuvittelisin, mut kokeillaan. Ihan samalta. Mä tänään ulkoa nopeasti noi lainit tosta, niin katsotaan, että me saatais tehtyä se silleen. Okay, tyypataan. What's up y'all? Snoop Dogg Double G. I wanna welcome y'all to my house, the dog house. Slide in. Mä sanon, että tulee hyvä vielä. Kattis, mä sanon, että setupista tuli vittu hyvä. Jep, kattokaa, me tuotiin Switchi tänne. Täällä on gaming setup. Siis meillä oli himas 3. ylimääräinen telkkari, niin mä nyt päätin tuoda senkin tänne nurkkiin pyörimään. Sitten tossa on toi mun ja Annan vanha sohva, niin ei tässä mitään. Laitettiin tota tämmönen vittu gaming setup.
Tai se nyt toimii vittu. Mulla on myönnetty suuri vastuu nyt, kun mä pääsin taas selittämään näistä Nissanin jutuista. Eli tässä on tää kansi tosiaan. Se nyt kävi koneistuksessa ja putsasivat aika hyvin samalla noin loput, mitä mä en itse saanut putsailtua. Mä oon sen verran kerännyt tuota kasaa, että mä laitoin noin venttiilit tuohon paikalle. Seuraavaksi pitäis rupee lyömään sit sitä paikalleen tosta, maalailla sitä vähän sen ja heittää nokat kiinni, saada jakopää värkättyä sinne ja sitten rupee pikkuhiljaa kasaan noita muita pikkutilpehörrejä siihen. Ja ylipäätään mä oon vähän miettinyt, että tosta pitäis kyllä tota. Tuossa on vähän tuota korisarjaa, se on vähän kesken vielä, mutta ei siinä sen enempää. Vähän pitäisi tätä konetta ja konehuonetta saada täältä vielä silleen siivottua, että se on aika törkyne. Törkysempi kuin venäläinen katuhuore, joka kylpee ammeessa, ei kun, joo. Että siinä on aika paljon tosta öljypaskaa tommos, mutta sitten kun on kannen kiinni ja tollain, niin sit voi niinku oikein kunnolla sweep. Kunnolla tehopestä sen ja pikkusäätö on tullut tehtyä tässä kanssa, että esimerkiksi tässä tota bensatankin korkin putsailin täältä sisäpuolelta mukavasti ja maalailin auton väriseksi ja vähän kaikkea tossa pikkusäätöä. Noi on vielä vähän vaiheessa, älkää kysykö noista. Täällä on kans kaiken maailman pikkuosaa, mitä on tullut maalailtua ja muuta. Hyvä siitä lopulta tulee. Syyleri on oikeastaan isoin semmonen, että sit kun jossain kohtaa rahat riittää, niin sen mä hommaan uuden. Varmaan suoraan vaan isomman, koska toi on ihan ripulikunnossa toi vanha ja näin, mutta... Tää ei nyt onnistu, kun mä yritän kuvaa itteeni, vittu. Niin, et havaitseeks se niinku kaks ääniraitaa silleen? Joo, se kuvaa täältä ja tuolta niinku vasen ja oikein. Joo, joo. Tässä videossa, jos ton pistäis silleen suoraan ylöspäin, niin tässä voisi olla 360 audio. Joo. Silleen, et jos pistää kuulokkeet nyt päähän, niin kuulee sen eri puolelta. Joo, joo. Eli se on silleen niinku, meikäläinen kuuluu täältä, Jusu kuuluu tuolta. Vasampi kuuluu sieltä. Hello. Hello. Hive mind. Hello, hello. Hyvin teipattu, on puoliksi maalattu. Niin se menee. Tääkin on jo maalattu. Tää on kyllä hyvä värivaihtoehto mun mielestä. Ja toi on niinku perus Mastonin metalliviolettiin, että niinku on sen vitun generic, mut mitä väliä olo vaan, se näyttää kiva. Se on se main pointti siinä, että se on niinku kivan näköinen silmä. Se on tommonen hasuvioletti. Siihenkin voisi rupea pikkuhiljaa ottaa muuten tosta venakopasta noin sytytyslulppien vittupäiden tiivisteet ja sit laittaa niihin uudet. Vittu renkaat kerävi kun paskassa. Tulee pesty ehkä kerran vuodessa. Laitetaan sille kato vielä viitta päälle tähän näin. Se on ihan ok se. Lisää vaatetta päälle sille. Ei tuu kylmä. Siellä on talvi kuitenkin. Miksi niinku tää yksityiskohta tässä ei tällä hetkellä juuri ole täydellinen? Mitä tää meinaa? Miks sen oot teipannut täydellisesti näitä? Aha, no niin, Vatti. Matti Vatti spotted in real life. Ja tää on rasisti. Tai Aave. No, noi naamiaiset. Ehkä kummatkin. Jep, se on semmonen hahmo. Missä teippi menee? Se on tuolla lootossa. Siellä takahuoneessa on semmonen laatikko, missä lukee teipit. Niin siellä on. Katsotaan kumman se ottaa, se on RNG nyt. Kumpi sieltä tulee? Wasabille tehtävä, se on RNG nyt, että kumpi sieltä tulee vai tuleeko ollenkaan? Face your bets now. Jep, minkä teipin se vetää sieltä? Mitä veikkaatte? Nyt ehtii vielä arvata. Jep, kerkii kirjoittaa kommentteihin, minkä teipin se ostaa. Meitsi veikkaat, sieltä tulee semmonen... Ilmastointiteippi. Ilmastointiteippi. Tuli vielä kumpi, olitko oikeassa, kun arvasit, mikä teippi tulee? Arvasitko tämän teipin sieltä? Mulla oli tämmönen idea, että pitää tehdä tämmönen tallahassenpotti. Tai no alunperin mä kelasin, että se niinku kertoo kellonajan koko ajan. Ja joo, me pistettiin siihen tallan ääni, koska talla on lukenut kaikki numerot ääneen. Nyt me venotaan, että se sanoo paljon kelloa. Laskeeko se niitä sekunteja nyt? Ei, kun se, ei, kun se oli liian nopea. Discord ei suostunut. Joo. Me yritettiin saada se sanoa kaikki sekunnit. 1, 2, 3, 4. Mä mietin just sitä, että saatiinko sitä onnistua, mutta se ei. Vähän menee liian haitakin. Se toimi hetken, mutta... Onko siisti? Onko seksikäs? Ajaisitteko tällä autolla? Tää on kyllä ainakin koupe. Et kyllä se siitä pisteitä saa. Urheiluauto siis. Kaunis. Arvatkaa mitä? Täällä ei näe mitään kun valot kohtaas päälle, mut...
Heikki ei sano tässä kunnolla, mutta toi telkkari hajos. Nyt aamu sarastaa, kun noi valot heräilee, niin sitten tulee aamu. Se on vähän niinku aurinko nousis. Ja gaming. Satas smekuntia jäljellä. Ei. Menikö mun vielä? No? No. No. Miten nyt pääsit sinne? You got a suicide. Teit sit oikeesti. Paska telkkari. Joo, jos joku näkee mikä tässä on vialla, niin kertokaa mulle. Toi on niinku kiinni kunnolla se on. Mutta ei siellä ei silleen väliä, että se on minussa.